opiskelijan näkökulmasta on varmasti tärkeintä se, että muutto ja tilojen käyttöönotto vaan sujuu turvallisesti ja sujuvasti, että talontavat ja turvallisuussäännöt tulevat kaikille nopeasti tutuksi ja työ on jouhevaa ja joustavaa. Sen lisäksi musta on aivan mahtavaa, että taiteiden ja tieteiden yhteistyö ja tiedekuntien välinen yhteistyö parantuu huomattavasti jatkossa, kun olemme täällä samoissa tiloissa. Ehdottomasti ollut työmotivaatiota parantavaa homma, että päästä kunnon tiloihin. Ja sitten on tämä läheisyys tähän pääyliopistoon ja kaikki nämä yhteiset tilat, niin täällä on paljon viihtyisemmät. Ja semmoinen yhteisöllisyys lisääntynyt. Ja ihan piirteä on tämä uusi sisustussuunnitelma täällä. Ja tuo meidän uusi Sinko Labran virtuaalistudio. Tuossa on vielä vähän työn alla, mutta siinä on mahtavat mahdollisuudet nyt aiempaan verrattuna. Saadaan välimmät tilat ja yhdistetään siihen vähän muita toimintoja myöskin, niin paranee entisestään tämä meidän tekemisen meininki. Taiteiden tiedekunnan palaaminen tänne muun yliopistoyhteisön mukaan pääkampukselle mahdollistaa aika lailla uudella tavalla sen tieteen ja taiteen kohtaamisen. Ja toivottavasti nämä tilat, mitä nyt on taiteiden tiedekuntaan rakennettu, sekä tämä uudistunut Agora että tämä monikäyttöinen oppimisympäristö, niin mahdollistaa sellaisen ihan uudenlaisen oppimisen tavan ja yhteistyö taiteiden tiedekunnassa ja ylipäätään koko Lapin yliopistossa. Työmaan aikana on tehty mittavia laadunvarmistustoimenpiteitä ja nyt kun rakennus on otettu käyttöön, niin jatketaan sitten käytön aikaisilla seurantamittauksilla. Ja niitä nyt tullaan tekemään noin 2 kuukauden kuluttua siitä, kun tämä käyttöönotto on nyt tapahtunut. Ja siinä pääpaino on ilmanvaihdon toiminnan varmentaminen, ja joka tehdään 2 viikon seurantamittauksena. Ja sisäilman olosuhdemittauksia tehdään ja lisäksi pintojen pölyisyyttä ja kuituasioita tarkastetaan. Ja seurantaa jatketaan sitten kevät-talvella. No meille on hyvin tärkeää, että me saadaan käyttäjä tätä palautetta, koska käyttäjätään tietää, miten rakennus toimii ja minkälaiset olosuhteet täällä on. Se on osa meidän prosessia tässä käytön aikanakin tutkia tätä, että jos rakennus on ollut ennen korjaustöitä ja korjaustöiden aikana Suomen tutkitun rakennus, niin tutkiminen ei lopu tähän, vaan me jatkamme tutkimusta ja selvitämme, minkälaisia olosuhteita täällä on ja miten rakennus toimii ja palvelee yliopistoa.